Joo, tosiaan me ei olla valmistauduttu, me vähän niin kuin lennosta hypättiin tänne. Ja tosiaan, koska hypättiin lennosta, niin me ei ihan hirveästi olla ehditty perehtyä näihin mallinnuksiin. Oltiin molemmat siis mukana syksyn työpajaprosesseissa mukana, että jonkinlainen tietotaito on. Mutta tosiaan sen verta, että ihan tähän alkuun, niin kun puhuttiin alussa yhteistutkimisesta ja siitä, että tehdään asiakkaiden kanssa yhdessä, niin jatkoa varten kannattaa miettiä, että onko nämä tämmöiset koko päivän, keskellä päivää tapahtuvat päivät sitten kumminkaan niin kuin helpoimpia, että niin kuin maanantaina tosiaan nähtiin, niin nuoret saadaan helpommalla mukaan, kun mennään heidän luokseen ja ensinnäkin illalla, että tänään on koulupäivää, että nuoret eivät täällä sen takia ole. Joo, tosiaan terve munkin puolesta. Jos mietitään mitkä mun kommentit oikeastaan, niin mä haluan ehkä aloittaa tuosta tiedotuksesta kommentoimalla, että kun SUSKI-puheenvuorossa puhuttiin tuosta tosiaan siitä valvonnasta ylipäätään, niin nuoret ja asiakkaat ei yleensä tiedä, mitä ero on vaikka Valviralla, oikeusasiamiehellä ja tämän tyyppisiä tahoilla. Ne näkee lastensuojelun ja sosiaalialan yhteen ison könttinä. Niin se voi olla aika vaikeaa, jos sieltä isosta köntistä tulee joku yksittäishenkilö ja kysyy sinulta, että no mitä vääryyksiä täällä tehdään. Et sä osaa niin kuin erottaa, että tämä tulee eri organisaatiosta. Sä näet sen, että se on se sama organisaatio edustaja. Niin, et me saadaan niin kuin tämän tyyppiset tahot kuin Valvira ja oikeusasiamies ja ylipäätään tämä valvontapuoli toimii, niin meidän pitää tiedottaa meidän asiakkaat siitä, että mikä on oikeastaan mitäkin, mitkä asiat kuuluu kellekin organisaatiolle. Koska ilman sitä ne näkee, että ne tulee sitten samasta paikasta, niin se valvonnan tarkoitus itse ei ehkä pääse toteutumaan niin laadullisesti kuin se voisi sen tiedotuksen kautta. Joo, tosiaan aika paljon niin kuin näissä aiemmissa kommenteissa tuli puhetta tästä, että kun puhutaan terapeuttisesta laitoskasvatuksen mallista ja niin kuin ammattilaisilta tuli toive, että puhuttaisiin kuntouttavasta, niin se näin niin kuin itse asiakkaalle niin kuulostaa tosi karulta. Mä toivon, että jos siihen päädytään, niin sitä ei niin kuin asiakkaalle mentäisi puhumaan, koska kuntouttava on jotenkin, mulle itselle tulee siitä jotenkin semmoinen, että mut pitää korjata. Mä itse tykkään enemmän terapeuttisesta tavasta puhua, mutta tästä päästään ehkä tähän, niin kuin, mikä äskenkin mun ruotsin kielin taitoni on täysin olematon, mutta niistä, mitkä oli suomeksi, niin ymmärsin, kun siellä puhuttiin siis yhteisestä kielestä. Eli sitä kautta päästään tosi voimakkaasti tähän, että miten me lähdetään näitä viemään eteenpäin. Mä oon tosi iloinen, että näissä mallinnuksissa näkyy se syksyn työskentelyys mukana olleet kokemusasiantuntijat. Että esimerkiksi niin kun on otettu tosi voimakkaasti näissä mallinnuksissa puhutaan siitä, että otetaan kokemusasiantuntijat mukaan ja otetaan asiakkaat mukaan. Ja tosiaan Helsingissä näitä ryhmiä onneksi on jo aika paljon. Toivoisin siihen tietysti ihan valtakunnallista rakennetta, mitä jonkun verran yritettiinkin Lapessa viedä ja viedään eteenpäin. Tosiaan se, mikä tässä on, mikä huomattiin maanantaina, niin nämä on tosi isoja kokonaisuuksia ja nämä on tosi vaikeasti hahmotettavia. Eli jos me halutaan lähteä tekemään tätä aidosti yhteiskehittämisenä, niin meidän pitää niin kuin myös ottaa se aika, että me selitetään nuorille ja lapsille, mistä on kyse ja millaisiin asioihin he voi vaikuttaa. Eli ihan jo se, että jos me lähetetään tämmöinen raportti ja ollaan silleen, että no hei, tuu kommentoimaan, niin ei se niin kuin, en sano olevani ammattilainen, mutta niin kuin minullekaan mikään niin kuin maailman helpoin tehtävä on, niin kuin varmaan huomaa tästä, kun mä täällä sönkötän, niin saati sitten, että jollekin mikä nuorelle, joka on vaikka just vähän aikaa vasta lähtenyt toimintaan ja kehittämiseen mukaan. Mä sanoisin vielä tähän niin kuin tosta yksilöllisyydestä, kun tuossa on puhuttu aika paljon tuosta pois lähettämisen kulttuurista. Niin mun mielestä on tärkeää, että meidän toimintakulttuuri muuttuu semmoiseksi, että se ei ole just semmoinen pois lähettävä. Mutta mun mielestä meidän täytyy aina muistaa lastensuojelun sosiaalisesti tämä yksilöllisyys. Että joskus esim. Se, että nuorille vaihtuu se paikka, missä on laitoksissa, niin saattaa olla just se, mitä se tarvii sillä hetkellä. Ehkä se fyysisen tilan vaihtaminen
saattaa niin kuin, toimia jollain tavalla jeesaavaa. Niin mä toivoisin, että mä kuulisin tuon yksilöllisyyden niin kuin, huomioimista näissä kehitystyöryhmissä. Joo, ja varmaan siis yksi kommentti, mikä niinku tuossa heräsi, kun kuunteli näitä esityksiä ja noita muita kommentteja, niin on se, että jos meillä on 640 laitosta, niin siinä on aikamoinen vaihtelevaisuus. Ja syy, minkä takia mä itse lähdin ja olen Lapessa mukana aikoinaan, oli se, että mä toivoisin, että meillä olisi tasalaatuisia palveluita valtakunnallisesti. Ja se on niinku myös varsinkin valvonnan kannalta tosi iso kysymys, että miten me pystytään tekemään, että täällä niin kuin laatukriteerit, mitä täällä nostettiin ylös, niin olisi mun mielestä ihan ensisijainen, mitä lähdettäisiin tekemään yhteistyössä nuorten kanssa. Koska tosiaan, vaikka meillä siis on varmasti kriteerit siihen, että millaisia laitoksia on, mutta et kuinka paljon me mietitään just sitä niin kuin asiakkaan hyvinvointia, että onko siellä lapsella hyvä olo siellä. No, niin kuin tuolla kun puhuttiin, että onko laitos koti, niin sen lisäksi, että toki siellä täytyy olla oma huone ja pitää olla olohuone ja on niin kuin kaikki tämmöiset, niin siihen liittyy niin paljon semmoisia tunnekysymyksiä. Että missä mulla on hyvä olla, missä mulla on turvallinen olla. Siihen liittyy työntekijät, siihen liittyy ihan jo se, että laitoksiin mekin vaan mentiin. Mä en tiedä kuinka paljon teinillä nuorilta oli kysytty, että hei, että haluatteko te kolme tyyppiä sinne. Että mehän vaan tultiin. Että tosi paljon niinku tämmöisiäkin asioita meidän pitää miettiä niissä laatukriteereissä. Että ei voida niinku ihan pelkästään niinku niihin ulkoisiin asioihin vaikuttaa. Ja toinen niinku tämän valvonnan kannalta niin on tämä aika. Eli jos ja kun mä lähden valittamaan tai tekemään kantelun, niin se, että jos mun oikeuksia on rikottu ja mä saan siitä vuoden kuluttua tiedon, että hei, sä olit ihan oikeassa, näin on tehty. Ja sieltä tulee sitten, että joo, hei, sori, että se oli väärin tehty. Niin se on niin kuin aikamoinen kylmä rätti naamalle siinä kohtaa, koska mä oon vuoden siitä taistellut ja mä saan ehkä anteeksi pyynnön. Elikkä tämmösiä niin kuin tosi paljon on kans niin kuin mihin, mitkä sitten tietysti ei pelkästään liity Lapeen, vaan ylipäätään tämmöiseen niin kuin yhteiskunnalliseen kehittämiseen. Ja tietysti niin kuin tää johdon osuus tässä, että kuinka paljon me annetaan ammattilaisille aikaa ja energiaa lähteä kehittämään. Et esimerkiksi lasten ja nuorten kanssa, kun sitä työtä tehdään illalla ja sitä tehdään viikonloppuisin ja sitä tehdään kesällä. Että onko meillä niinku johto mukana tämmöiseen niinku resurssien antamiseen? Ja mä sanoisin, että meidän ammattimaisuuden käsitteen pitää ylipäätään tulla semmoisen tarkastelun mikroskoopin alle. Koska mä oon sitä mieltä, että oli 60, 70, 80, 90-luvulla tämä sosiaaliala yritti tulla akateemisesti tunnustetuksi. Ja silloin se joutui ottaa samalla se ammattimaisuuden käsitteen kuin lääkärit, psykologit, psykiatrit. Ja tämmöinen ammattimaisuuden käsite ei mun mielestä ehkä toimi näin tunnepitoisessa alassa. Koska niin kuin tuossa äsken huomattiin, niin kun puhuttiin tästä terapeuttisesta lähestymistavasta ja sitten se laitostädin niin kuin, käyttäytymistavasta, niin ihan niin kuin ne olisi kaksi eri asiaa. Mun mielestä laitoshoidon pitäisi pohjautua tunteellisiin ymmärryksiin, koska se on niin kuin sitä arjessa tapahtuvaa persoonallisuuden kehitystä. Se on se arjessa tapahtuva muutos, mitä me yrittää ylipäätään aktivoida. Niin meidän pitää muuttaa meidän ammattimaisuuden käsite, että millä tavalla me nähdään sosiaalityöntekijä, millä tavalla me nähdään sori, mun takkulainen taitoksi tosi paljon. Mun pointti ylipäätään sen. Meidän täytyy tarkastella meidän ammattimaisuuden käsit, että olisi sitten lastensuojelusta tai sosiaalia ylipäätään. Et varmaan siis viimeinen kommentti siihen, että kun alussa puhuttiin, että tämä on ensimmäinen monista päivistä, niin ehkä toivottaisiin, että pidettäisiin niinku nuorille kans ihan niinku omia päiviä. Että tosiaan nämä on tosi hankalia päiviä tulla niin kuin ammattilaisten keskelle puhumaan näistä asioista ja tietysti toivottaa semmoista rakennetta ihan, niin kuin, ihan ympäriinsä, että ei pelkästään se, että Helsingissä toimii, niin se ei rovaniemeläisiä lapsia kauheasti auta ja se on niin kuin ihan yhteiskunnallinen ongelma, että kyllä meillä täytyy olla tasalaatuiset palvelut joka puolella. Mä sanon, että loppuu. Koska tämä sote tosiaan niin kuin semmoinen piste, missä päästään kokonaisvaltaisesti tarkastelemaan rakenteita, toimintakulttuuria,
ja sitä ajatustapaa, joka ohjaa meidän toimintakulttuuriin. Niin tämä on se piste, missä me voitaisiin kaikki tulla yhteen ja tarkastella ne rakenteelliset epäkohdat, jotka estää laadullisen sosiaalityön toteutumisen. Mä tiedän, että se on se, mitä kaikki näillä tavoitellaan, mutta tämä jää jotenkin mun mielestä vielä etäiseksi. Tämä ei jotenkin tavoita vielä mun mielestä sitä kokonaisvaltaista muutosta, joka vaaditaan, koska kaikilla sosiaalialan palveluissa on selkeästi tarve muutokselle. Oli sitten vammaishoidossa, oli sitten vanhustenhoidossa, vai oli sitten nuorisopalveluissa. Niin selkeästi meidän kaikkien täytyy tulla yhteen ja tarkastella, että mitkä on ne epäkohdat, jotka estää sen laadullisen työn toteutumisen. Ja tämä on se piste, missä me voidaan tulla yhteen ja tehdä se. Kiitos.